Tervehdys, se olisi Jusu täällä taas. Tänään mä kelasin, että mä teen videon semmosista ihmisistä, mistä on toivottu video tosi kovasti kommenteissa, mutta joista ei ehkä saisi ihan kokonaista videota aikaiseksi. Mä haluaisin aloittaa tämän videon tallalla. Sillä vaikka mä olenkin kuvannut jo yhden videon tallan kanssa, niin mun mielestä talla on yksi suuri taideprojekti, joka ansaitsisi enemmän katsojia. Todisteena tallan nerokkuudesta mä voitais aloittaa tästä Tallahasseessa Hallat nimestä, joka saattaa nopeasti kuulostaa sulle aivan heprealta. Mutta oikeesti tässä on syvällinen tarkoitus. Nimittäin Tallahasseessa on paikka Floridassa. Ja siellä on hallat, eli kylmä. No kuka sitten on Talla? Talla on tällainen herkkä taiteilijasielu, joka tekee erilaisia videoita ja striimaa käytännössä joka päivä sohvaltaan. Mä en tiedä onko reilua sanoa Tallaa alkoholistiksi, mutta kaljaa ainakin kuluu aika reilusti. Ei tippa tappa! Ja ämpäriin ei huku. Että on vähän tämmönen andypyrokeissi, että onko hän alkoholisti vai tykkäsikö hän vain juoda? No siis ajatelkaa semmonen kaveri, joka juo koko elämänsä alkoholia, joka päivä vaikka. Mut se ei vaikuta sen elämään mitenkään. Niin leimaatteko te sen alkoholistiksi vai tykkäskö hän vain juoda? Oikeesti mä sanoin ton vaan, että mä voin pistää ton klipin tähän. Jos me lähdetään katsomaan tätä tallan sisältöä, me voitais aloittaa sen suosituimmasta videosta. Nimittäin tästä videosta, missä talla hakkaa jäätä isolla tunkilla. Tosi tervejärkisen ihmisen toimintaa. Joku oli ottanut tästä sitten klipin, ja sillä itse klipillä on 22 miljoonaa näyttökertaa, ja se pääsi jopa PewDiePie-videolle. Kuten huomaatte, Tallalla on tässä menossa jonkinlainen rituaali. Mä oletan, että se yrittää lahjoittaa sen näitä ruokaostoksia jollekin jumalille tuolla veden alla, mutta en sitten oikein tiedä, että vähän erilainen kauppakassivideo. Tällä ajalla on jotenkin perversi mielenkiinto tohon jäällä leikkimiseen ja kirveiden heittelemiseen. Jää voi pettää! Jää voi pettää! Tallalla on useampikin video, joissa hän varoittaa nuorisoa jään vaaroista. Varokaa sitten niitä heikkoja jäitä! Talla muistaa myös muistuttaa ihmisiä siitä, että ei kannata tiputtaa kirvestä järveen. Perkele! Sillä se on hyvin vaikea saada sieltä pois. Mutta jos luulit, että Tallan jääleikit tapahtuvat vain ulkona, niin olit väärässä. Tässä videossa Talla on leikannut jäästä kolmion ja tuhoaa sen George Soroksen ja Illuminatin aisoissa pitämisen nimiin. No niin, nyt tulee Illuminatille noutaja! Kirves puhukoon puolestaan, nyt tulee Sorokselle noutaja. Mä en ihan niinku tarkalleen ymmärrä, miksi Talla tekee näin, mutta mä oletan, että tää on tärkeä osa rituaalia, joka vähentää George Soroksen taikavoimia. Teidän kaikkien oikeasti kannattaa mennä tilaamaan Tallan kanava. Siellä on 5/5 kontenttia. Miettikää, että tää äijä löysi jostain näin monta kurkkumopoa. Kattokaa nyt tota, tossa on kaikki värit ja kaikki. Täällä on vaan tää yksi ja tällä ei oo edes noita tuntosarvia, et aika surullista. Tästäkin on muuten video, kannattaa käydä kattoon nopee. No mutta, tässä olikin tän päivän Talla-osuus. Sitten me siirrytäänkin astetta oudompaan äijään, eli Aapo Olervoon. Tässä on nyt oikeesti semmonen mies, mitä mä en oikein ymmärrä. Eli Aapo on siis tämmönen skeittaaja, joka teki ennen suomeksi videoita, mutta on siirtynyt englanninkieliseen tuotantoon. Aapolla on hyvin mielenkiintoisia videoiden nimiä. Omia lemppareitani ovat muun muassa Almost Healed, Forced Gay and Vartalks, Getting Help, More Fear, Difficult Skateboarding, Hope Lost. Ja totta kai legendaarinen Automatic Schizophrenia, Go Ahead Again, For Fail Repeat. Automatic Schizophrenia. No mutta mitä Aapo tekee näillä videoilla? No, kuten kanavan kuvauksessa lukee, Aapo on skeittaaja. Ja hänellä on maaginen kyky olla olematta itse tietoinen ja aiheuttaa muille ihmisille hyvin epämukavia tilanteita. Otetaan tästä esimerkiksi vaikka video, missä Aapo on skeittaamassa parkkihallissa ja vartija tulee sanomaan Aapolle, että ei täällä saa skeitata. Terve. Sulla on käynyt aivoparkin henkilökunta kertoo, että täällä ei saa skeittaa. No, en mä tässä hälyttämistä varmaan kenenkään tiellä on vai onko? Joo, mutta tää on parkkihalli, niin täällä ei saa skeitata. Mitä te suosittelette, mihin mä menen? Joku skeittaamiseen tarkoitat.
paikka varmaan pitää alivartijan. No, mistä semmoinen löytyisi? Joten nämä vartijat haluaa, että Aapo korjaisi noi romut tosta maasta, mitkä Aapo ilmeisesti pisti siihen skeittiesteeksi tai joku temppuramppijuttusysteemi, en mä tiedä, ja lähtisi paikalta. Aapo ei kuitenkaan suostu siivoamaan romuja maasta, koska ne eivät kuulemma ole hänen siihen laittamansa, vaan hän haluaisi vain lähteä paikalta. Joten totta kai kaikista loogisin asia, mitä tässä voi tehdä, on kysyä näiltä vartijoilta tosi monta kertaa, että missä sitten saa skeitata, jos ei täällä parkkihallissa. Ja tähän ei tietenkään vastaukseksi käy skeittipuisto, vaan vartijat joutuvat Googlesta etsimään Aapolle skeittipaikan. No, missä se on sallittu? Tämä on skeittipuistossa. No missä semmonen on? Google varmaan kertoo sulle, kuten mä sulle kerroin, mä en skeittämistä harrasta, en tiedä missä on skeittipaikkoja. Katsotaas missä mahdollisesti on. Koon tulossa on skeittihalli. Näinkö mä voin lähteä vaan menemään täällä? No sen jälkeen voit, jos siivot muutosta. Häh? No kai täällä on henkilökunta, joka hoitaa se homma. No jos sä oot ne siihen laittanut? No eikö se riitä, että mä lähden pois täällä? Eikö tää ole tarpeeksi nöyryttävää mulle muutenkin, jos saatana? Eihän tää nyt toimi niin, että sotketaan ja sen jälkeen vaan, että voinko mä lähteä. Kyllä ne jäljet pitäis siivota. No, mä olisin siivonnut, jos mä olisin saanut tehdä mun tempu päälle, mutta ei te käskit mun lähteä, nyt mä lähden täältä. No, te pystyttekin varmaan jo päättelemään, miten tämä tilanne päättyi. Mut poistetaan kauppakeskuksen alueelta. Minkä takia? Miksi mä voin olla metro? Häiriökäyttäytymisen vuoksi. Häh? Häiriökäyttäytymisen vuoksi. Te päätätte, että mihin suuntaan mä lähden. Mä saan mennä metroon. Sä pääset ulkokautta. Ja tää ei siis tosiaankaan ole ensimmäinen kerta, kun joku valittaa Aapolle siitä, että hän skeittaa väärässä paikassa, mutta Aapo pysyy vahvana ja skeittaa silti. Aapo onkin oma laatuaan. Hän kävelee aina kadulla menemään AirPodit korvissa ja vlogauttaa kännykällä menemään. Tässä näette, mitä käy, kun Aapo kohtaa kadulla keppostelija. Matkalla jotakin. Miks mun käsi pystyy? Laita alas sinulta, ei sun tarvitse kättä vettää ylhäällä. Mulla on kännykkä. Tehän sulla. Hei, ei sulla oo kännykkää käynyt. Oikeesti tää on niin hyvä klippi. Siis Aapo ei yhtään pysty ymmärtämään ton kanssakulkijan huumorin tajua. Ja jää vaan niinku ihan ihmeissään huutamaan sen äijän perään, että ei sulla puhelinta, ei sulla puhelinta, ei sun tarvi pitää kättä ilmassa. Siis ylipäätänsä toi, miten Aapon piti sanoa tolle äijälle jotain, on aika huvittavaa, koska keskiverto ihminen olisi varmaan antanut sen vaan mennä ohi. Ehkä vähän naurahtanut, mut ei. Aapo on veistetty eri puusta. Aapon täytyy puuttua asiaan. Aapo onkin yksi moderneista sankareista. Esimerkiksi tässä klipissä Aapo urheasti estää kaivinkonetta ajamasta jalkakäytävällä, koska eihän siinä saa ajaa. Häh? Mutta tässä eteenpäin. Häh? Siis tässäkin klipissä oikeesti miksi? Miksi on pakko mennä eteen? Niin mikä tässä oli se juttu? Toi jäi vaan tekemässä töitä täällä. No, ehkä tämä kyseinen kaivinkonekuski oli toteuttamassa George Soroksen salajuonia ja sen takia Aapon oli pysäytettävä hänet. No, kun Aapo ei ole häiritsemässä vartioita tai ihmisiä kadulla, hän saattaa käydä kahvilassa. Tässä klipissä Aapo valittaa sitä, kuinka häntä vituttaa, kun kahvilassa on naisia. Yllättävän paljon kyllä naisia tulee jollakin tavalla vähän ahdistunut. Tai no, etenkään naiset ahdista, mutta ahdistaa jollakin tavalla silleen niinku... Jollakin tavalla tulisi olla tuolla ehkä enemmän kuitenkin niinku... Enemmän kuitenkin naisia kuin miehiä, niin se jollakin tavalla ehkä henkisesti ahdistaa jonkun verran ja vituttaa. Äijä oikeesti menee kuvaamaan niitä kaikkia naisia siellä ravintolassa ja on silleen, että... Tää on kyllä aika ahdistavaa, kun täällä on näitä naisia oikeesti. Mä ahdistaa ja vituttaa. Ja me päätetäänkin tämä kultainen video siihen, kun Aapo kertoo, kuinka hän melkein joutui tappamaan lapsen, mutta ei onneksi joutunut. Joo, kerran piti melkein yritä tuon lapsen päälle. Mä en tiedä, no kyllä toki säätän tuohon tahallaan eteen, minkä takia, mutta tänne. Onneksi ei tarttunut lasta tappaa sitten siinä kuitenkaan. Ei muuta kuin homma jatkuu. Toi on oikeesti meikäläinen joka päivä, kun mä ajan autolla ja jalkakäytävällä on lapsia. Mä toivoisin oikeasti kovasti, että mä pääsisin joku päivä Aapoa haastattelemaan. Onhan kyseessä kuitenkin sen verran uniikki ja mielenkiintoinen henkilö, että olisi mielenkiintoista tietää, että mitä se Aapo oikeesti kelaa. Ja ihan näin Aapolle käytännön vinkkinä, kannattaa ehkä noista vlogeista leikata pois puheen välistä semmoset tyhjät kolot, niin sitä olisi ehkä vähän mielenkiintoisempaa kattoo. Ja jos hän kenties vaikka kirjoittaisi jonkun käsikirjoituksen, niin pysyisi tossa jutussa vähän paremmin mukana. Ja ei tulisi niin paljon toistettua sanoja. Hei, psst! Jusonpalse.comille kaikki, ne kaikki tarrot on nykyään vaan 2 euroa kappale. Ja jos sä tilaat 5 ja sit sä kirjoitat sinne koodiin, että Jusu, niin sit ne maksaa vielä vähemmän. Ja tilaa, jos tilatututtaa, ja tykkää, jos tykätytyttää, ja ball.